Tervetuloa. Mä oon Katariina Souri. Tää on mun taiteen konseptiliike Annankadulla, Annankatu 11. Tää on tämmönen hullun naisen butiikki, vois sanoa. Siltä tää näyttää ainakin. Mä itsekin miettii, kun täällä katselee ympärillä. Eli täällä on mun tekemiä maalauksia. Mä teen aika paljon sekatekniikkatöitä. Mä käytän mosaiikkia. Ja sit maalausten lisäksi, no joo, mä oon tehnyt vähän mosaikkiveistoksia ja päällystänyt jotain vanhoja tuoleja. Tää on ollut mun keittiössä joskus tää vanha talopoikaistuoli. Ja se on sen nimi on Chair Gone Wild. Sit mä oon jopa tehnyt kaulaliinoja. Mä en oo kyllä mikään kutoja, ompelija tyyppi, mutta se on kiva. Se on vähän niinku maalais langoilla. Tulee juotu vähemmän punaviiniä, kun tekee näitä iltaisin. Ja sit täällä on muuten, näin, tää ei oo mun tekemä tää veistos. Tää on Kai Lincoln tekemä tuolta Vaasan läheltä. Tää on ihan uniikki, siis puuveistos. Tää on ihan mielettömän hieno. Mä otin tämän mosaiikin tähän. Niin tää näkyy nää puuniimakohdat ja muut, et se ei oo mikään kipsivalutyö. Niin nuori kundi vielä, joka tämän on tehnyt. Musta on aivan ihana. Tää on semmonen lintunainen. Ja sitten tää on mun onnen elefantti. Se on hassu, kun mä maalaan. Niin mä tein kauhean iloisia ja onnellisia töitä. Suurin osa mun töistä on kauhean positiivisia. Tää erityisesti. Sitten kun mennään tuohon kirjoittamispuoleen, niin ehkä ei ole enää ihan yhtä iloista ja positiivista. Sitten mennään sinne niinku ahdistuksen puolelle usein. Mä tein täällä muutamia mun kirjoja myynnissä kanssa. Koruja. On osittain mä oon tehnyt itse ihan uniikkeja mosaiikkikoruja. Ja sitten on Modo Mio, semmoinen Minna Toivonen on valmistanut sitten tämmöisiä tinakoruja, missä on kuvia mun maalauksista, pöytätasoja, mosaiikista. Näiden tekeminen on ihan hirveetä, koska joutuu käyttää laastia, että se on vedenkestävää, jos joku maljakko tai joku kaatuu. Ja sitten kun mä en voi käyttää ikinä hanskoja, mun pitää tuntea kaikki, mitä mä teen, niin kun päästä käsillä kiinni siihen materiaaliin. Niin sitten se kuivattaa käsiä ja se on todella älyttävää. Mutta muuten niitä on ihana tehdä niitäkin. Tässä on mun vanhat uusrenesanssituolit. Ne on saanut aika hieno uuden ilmeen, koska ne on päällystetty mun maalauksesta tulostetulla kankaalla. Eli se on niinku maalaus, joka on tulostettu ja sitten on uudestaan verhoitu nämä tuolit. Ja sitten on tehty, no tää on itse asiassa tehty neljästä eri maalauksesta. Mä oon photoshopannut neljästä eri maalauksesta ton kankaa. Ja sitten se on tulostettu. Samoin nämä on kaikki tulostustekniikalla tehty. Suomessa ommeltu. Muutamia kappaleita tehty, just laukkuja. Musta on ihana toi valkoinen peura on semmoinen teema, joka mulla pyörii nyt aika paljon, koska se liittyy mun seuraavaan uuteen romaaniin, tai oikeastaan trilogiaan, siis Tammelta tulee trilogia, ensimmäinen osa tulee ensi vuoden tammikuussa, valkoisen peuran varjo. Ja sitten on jotain vaatteita, vähän ommeltu, siis tehty tulostustekniikalla. Sitten on jotain niin kuin yksittäiskappaleita, mitä on Suomessa käsin tehty, nämä esimerkiksi. Niin, näitä on kiva kehitellä kaikkea, mutta tässä kehitellään nyt kevääksi lisää, mutta mä oon niin pirun kiitos kirjoittamisessa. Kun mä avaan liikkeen sen takia, mä ajattelin, että nyt mä jätän kirjoittamisen vähemmälle ja sitten yhtäkkiä mä teen trilogiaa ja sitten mä oon täällä kirjoittamassa. No, käy se niinkin, mutta tää on tämmönen vähän niin kuin mun kaupunkiolohuone, kun mä oon niin paljon Sipossa, niin sit se on kiva olla puolet ajasta täällä ja tapaa ihmisiä. Jos olisi pelkästään Sipoissa, niin sitten rupeaisi kohta kulmakarvat olemaan jollain violetilla piirrettynä tuonne otsaan. Sitten joo, mä en itse edes tajunnut, ihmiset on tullut tänne ja sanoo, että jaha, Katariina suuri. Siis en mä ajatellut Katariina suurta, kun mä oon tätä tehnyt. Tietysti mun nimi yhdistettynä tuohon hevoseen ja tuon kuningatar, vaikka tämä on teissä ensimmäisen aikakauden, siis tähän ei kuvaa Katariinan suuren hallituskauden ajanjaksoakaan tämä vaatetus ja muu, mutta siis sit kun se on tuo pirun naama vielä kaikki, niin siis mä en voi katsoa tätä maalausta ilman, mä mietin sitä Katariinan suurta. Täällä on lisää töitä, jos kiinnostaa. Täällä on näitä mun mandala-juttuja. Mä rakastan mandaloita, sekin liittyy mun uuteen trilogiaan, mutta ei siitä enempää. Täytyy saada vaan spottivalo, kun on se ihan peileen kaikkea, se kivaltelee. Näitä on kiva tehdä, aika työläitä kyllä, mutta siis se on tosi meditatiivista, kun lähtee keskipisteestä käsin rakentamaan tämmöistä symmetristä kuvioa, niin sitten siinä on paljon myös semmoista niinku rutiinin omasta työskentelyä, mikä on hirveän tärkeä taiteen jälkeen, kirjailijana pääsee joskus tekemään jotain rutiinia. Mut mandalat siis kuvastaa kosmosta ja universumin keskusta ja
niitähän käytetään meditaatiossa ja sitten ne tavallaan symboloi ehkä myös niin kuin ihmisen sellaista piilotajusta puolta, niin sanottua varjoa. Joo, tuossa on myös sininen mantala. Sitten täällä näitä töitä jo lisää joitakin. Tässä on hyvä versio siitä kuningattaresta. Ja tässä on taas tämä valkoinen peura. Eli tämä on tehty sekatekniikkatyö, tämä on tehty MDF-levylle. Ja täällä on vanhaa tapettia alle, kun joku sanoi mulle, että Herran Jumala, mikä työ tehdään, että sä oot kaikki noin maalannut, mä en mä tätä, tää on tapetti. Ja sit siihen päälle on tehty, siellä on pitsiä ja kiviä ja sit akryyliöljy. Teoshan on, siellä on pienet upujussit menee tuolla. Tämä on herättänyt paljon kysymyksiä, että mitä tässä tapahtuu. No mä en tiedä. Mä en tiedä, mitä siinä tapahtuu. Hän on kasvoton nainen, mutta sitten kaikki kysyvät, mikä tässä niin on ja onko se niin hiukset, onko siinä joku lintu, mitä sen päässä on. Mä en tiedä. Joskus, silloin kun kirjoittaa, mä tiedän aika tarkkaan, mitä mä oon tekemässä, sitten kun mä maalaan, niin musta on kivempi tehdä vaan jotain, mikä ei ehkä ole mulle itsellekään vielä ihan kirkastunut. Alitajuisia juttuja tulee sieltä pintaan. Hyvä. Vähän yli vuoden tämä liike nyt on ollut tässä, että viime vuoden helmikuussa avasin ja aion kyllä olla tässä vielä jatkossakin, että tervetuloa vaan tänne auki, mä oon, tai liike on auki, minä en ole auki, liike on auki keskiviikosta lauantaihin, arkena 11.5 ja lauantaina 12.4. Ja osoite on siis Annankatu 11 ja tervetuloa käymään. Et tauluja myydään osamaksulla myös ja aina kannattaa tinkiä, se on aina sijoitus ostaa originaalimaalaus. On täällä julisteitakin, mä haluan.